Moikka! Täällä PS Puputupuna. Ja mä aion tehdä pitkästä aikaa videon. Tän videon nimi on Besties-huijarit. Ja tää ei oo mikään sarja. Mä en oo ehtinyt tehdä sitä sarjaa, jatkan sitä kesälomahotellissa. Niin mä teen nyt teille tällaisia lyhyempiä. Aloitetaan. Tuijat Puputupuna. Et sä voi antaa mun myöhästyä koulusta, jos sulla alkaa 9:30. Joo. Vaihda tuo asenne. Ei ole hyvä asenne. Joo. No niin, lähdetään. Tule, kanna reppuni. Ai, tuo sattui. Taas koulun pihalla. Inhoa koulua. Tule jo, Tupuna. En halua myöhästyä. Joo, tullaan. Mitäs tehdään? Leikitäänkö jotain? Mehän emme leiki. Leikkiminen on selvää. Niin, ja me menemme nyt sen sisälle. Mutta ei kellot ole vielä soineet. Siltikin. Hei, eikö nuo kaksi bestistä olekin vähän ilkeitä? Ei ole. Ei niin ole, se toinen on ilkeä. Kuule Lilja, oletko huomannut? Se Rakel vain passittaa. Olen jo yksi kerta passittaa riittää. Okei. Meidän pitää tehdä asialle jotain. Olet oikeassa, Miisa. Tulkaa. Tytöt, tulkaa, kello soi. Joo. No niin, oppilaat, nouskaapas ylös. Sanokaapas perässä hyvää huomenta. Hyvää huomenta, opettaja. Ja voitte istua. Aloitetaan matematiikan tunnilla. Puputupuna, mitä sinä täällä teet? Sinunhan piti tulla 9:30. Minä tahdoin tulla, koska tahdoin vain tulla. Oi. No, hyvä on. No eihän se haittaa, pääsit vähän aikaisemmilta. Tule ensi kerralla oikeassa ajassa. Ei ole kovin kiva, kun tulet niin aikaisin, niin pääset koulusta aikaisemmin. Tule sopivaan aikaan. Joo. No niin, ottakaapas kirjan sivu 150 ja alkokaa laskemaan. Selvä. Okei. Ja välitunnille. No niin, oppilaat. Miksi leikit opettajaa? Niinpä, sattuiko sinua, Miisa? Ei sattunut. Huokaisin vain. No, sepä hyvä. Joo. No, siksi leikin opettajaa, koska minä tahdon leikkiä opettajaa. Hei, mitä sinä oikein teet? Olet ihan niinku Rakel. Minä tahdoin näyttää, minkälainen Rakel on. Joo, hyvä läppä. Joo, tosi hyvä läppä. Niin, meidän pitää tehdä asialle nyt jotain.
Niinpä, ei tällainen voi jatkua. Jep, tämähän on koulukiusausta, mutta kukaan ei vain tiedä sitä paitsi me. Kyllä varmaan kaikki muutkin tietävät. Jep, mutta Puputupuna ei halua vain sitä sanoa. Mennään tytöt, nyt hoidetaan asia loppuun. Hyvä idea, hyvä idea. Tuu, mennään Miisa. No, mitä tehtäis? Leikitään vaikka piilosta. Me ei leikitä piilosta, tai olla. Hei, kuule nyt Rakel. Niin, kuuntele nyt Rakel. Rakel, sä et voi olla tollanen Puputupunalle. Miten mukaan siellä on ollut? Niin, miten? Etkä huomaa, Puputupuna, hän on sinulle kuningas ja sinä olet hänellä palvelija. Hän ei ole bessiksesi. Olen kyllä sen huomannut. Sinä olet ilkimys. No. Eipäs nytten aleta. No joo, mentiin vähän liian pitkälle, mutta sovitaan riita ja ollaan bestiksiä me kaikki. Ja me vahditaan toisia, ettei vaan tule mitään kiusausta. Onko hyvä idea? Kannatan. No, kannatan. Jee, ryhmähali. Jee, wow, sievästi meikkin menevät pilalle. Meikit. No joo, tulkaa haliin.